No se on sitten taas tietysti hyvää päivää ja tervetuloa Tapio Teen kyytiin. Niin se on taas koittanut sunnuntai. Hyvä tapa viettää sunnuntaita on käydä virkistävällä pyörälenkillä. Mulla on tässä mun alla Marin hybridi, jota pääasiallisesti sisäpyöränä käytän. Mutta tällä kertaa se on laitettu ulkokäyttöön ja on lähdetty tämmölle kevyelle sunnuntai bikepacking tyyliselle lenkille. Pyörään on vähän pistetty laukkuja kiinni. Olen tässä matkalla parhaillaan Etelä-Haaganshellille. Tapaan siellä Kampi Apinan. Olemme siis yhdessä speksailleet tätä päivän reissua. Suunnitelmissa on sunnuntai-lenkkeilyä, pyörän pakkailua ja pannaanin syöntiä. Ai että! Nyt justi on semmonen olo, että on muuten aivan loistava retkipäivä tulossa. No niin, sitten olen saapunut tänne Etelä-Haaganshellille. Kello on nyt jotain 25:12. Tässä meillä on määrä tavata kello 12:30 Kampi Apinan kanssa. Katsotaanpa, näkyykö miestä näillä paikkein. Voiko olla näin särmä ajoitus, että saavutaan juuri samaan aikaan? Kattopas. Päivää! Terve, terve! Sehän on Tapio T. ilmi elävä. Kyllä. Minä juuri puhelin, että saavutaanko samaan aikaan. Onko tää niinku fanitapaaminen? Puolin jos toisin. Kyllä, mä olin silleen, että niin. Joo. Vuosikaudet kattonut sun tuotantoa. Kyllä, sama homma. Ilmi elävänä. Näin on. 21. marraskuuta 2021. Sato lunta. Niin, sato. Matkalla kun mä ajoin. Kyllä. Mä olin silleen, että nyt on hyvä kerta. Joo, näin on. Näin se kuuluu tehdä. Kyllä. Me lähdetään johonkin. Mä suunnittelin, että kuule keskuspuistoon. Joo. Ja siitä pohjoiseen päin suunnaten Pitkäkoskelle. Joo. Jostakin Pitkäkosken kautta Haltialan suunnille ja siitä tuonne Tuomarinkylään. Mä tiedän sieltä mukavan metsäspotin, missä mä oon itse käynyt monesti lohisoppaa keittelemässä. Salainen. Kyllä, salapaikka. Sijainti. Joo, toistaiseksi ei ole vielä sosiaalisessa mediassa paljastettu. ei näytetä reittiä. Ei, salainen GPS. Mitä sä sanot, akunvaihdon mittainen tauko? Joskus on usein mittainen ja joskus on akunvaihdon mittainen. Kyllä. No on nyt tää 40-asteisessa selkätaskussa. Oho. Vähän reilu 10 kilsaa alla. Jalat mukavan lämpimät. Joo. Ei oikein tiennyt mitä laittais päälle. Merinopaita, pyöräilypaita ja sitten tämmönen lämmin hengittävä Gore-Tex-takki. Sitten nuo pitkälahkeiset pyöräilyhousut, verkkarit ja kepoiset tuulihousut ja tennissukat ja vaelluskengät. Mulla on niinku vähän liikaa päällä. Joo. Minkäslainen keitinvarustus? Rangia. Sama homma. Kaasulla. Okei, mulla on polttonesteellä. Joo. Mulla on siis vaan se kaasuversio. Okei.
Mistä sä oot yksipyöräs innostukseen saanut? Mä ostan sen joku 3 vuotta sitten. Se on ollut silleen, mä haluan kokeilla. Kyllä. Jotain niinku vaikeeta. Sopivan vaikeeta. Joo. Voitte sitä niinku oppia. Niin. Ja tarpeeksi kun on tahtoa, sen oppii. Mun tahto ei ole siihen riittänyt, mutta velipoika sen oppi, kun hän jonkun pari kuukautta sillä hinkkas. Joo. Rattoisa matkamme on edennyt tänne Pitkäkoskelle asti. Tästä ihan lennosta speksailtiin, että käydään kävelemässä läpi tämä Pitkäkosken Rinnelehdon suojelualue. Täällähän on pyöräily kielletty sillä tietyllä osuudella, mutta tieten pyörää saa taluutella. Tässä kohti kannattaa jalakautua. Joo. Se. Niin. No niin. Let's hit the trail. Kyllä. Hei, tämä on tämmönen tulikoe, että pysyykö tuota makkuupussi kyytissä. Onko tämä nyt jäässä tämä polku vai? Joo, kohomeesa. Kyllä tämä vähän sukkelammin täällä kulkee kuin ralekki. Se oli sanalla sanoen kiikkerä. No joo. On 25 milliset renkaat. 28 on siinä. Joo. Olenhan mä paljon 25 millisilläkin ajellut, mutta 28 on nyt vakkiintunut muutaman vuoden aikana. Niillä kuitenkin pystyy kans vähän temppuilemaan. Siis mä laitoin maantiekoiraan 3-2. Oho. Mikä nyt ei enää niin varmaan ole maantiekoiran kategoriassa. No ne antaa anteeksi olosuhteita sitten. Niin, mä oon nyt sillä, että Niin sanottu banaanin mittainen. virallinen banaanin mitta. Kyllä. Tää on oleellinen osa Tapio T-Experiencea. Jos tänään saadaan tämmönen pintaraapasu. Joo, kyllä. Joo, niin kuin tuossa Kampi Apina äsken totesi, että ensin ladataan kamerat ja sitten vasta miehet, että se on oikea järjestys. Täällä nyt niin jo, GoPro syö omaa banaaniansa ja kuskit omiansa. Bon appetit! Banaani hetki numero 1, jonka voi viettää kans patukkaa syöden. Kyllä. Banaanit säästetään. Joo. Mä yritin sillä viime helmikuussa ajaa 200. Joo. Kyllä se aika rankkaa niinku. Mikä se oli se kilometrin määrä, missä sitten tuli limitti vastaan? 102, 103. Jotain sellaista mä ajoin ja Joo. sitten oli vaan niinku aika kesken. Joo. No on sitä siinäkin. On ja sit siirtymien kanssa asemalta ja tälleen, niin tuli melkein 150. Joo. Mut sen vaan niinku tajus, että kaikki se niinku kylmyys, tuuli, epätasainen alus ja kaikki, niin se nostaa sitä vaikeustasoa niinku ihan Joo. sfääreihin. Mikäs tämä oli tämä yötön 3 tonnia, jonka jotkut viime kesänä ajoin, niin siis jos mä itse polin jonkun 4-5 tonnia vuodessa ja Ralekillakin tuli joku 2036 kilometriä aika tarkalleen, niin siinähän ei mun maantiepyörässä ole edes totaalikilometrit vähän yli puolen vuoden ajalta sitä, mitä jotkut, ehkä näitäkin videoita katselivat vetää jossain, mitä, 2 vai 3 viikossa, kun ne sen polon kanssa. Siinä on kyllä ajamusta, joo. On.
Mutta tollanen on niinku silleen perheelliselle kyllä ihan mahdoton. On. Kädet ihan. Niin, ja se jokainen lähtee tietysti omista lähtökohdistaan. Ja pääasia, että on hauskaa matkan pituudesta riippumatta. No sehän se. Joo. Pannanit syötiin, mutta vielä mä en kaivannut makkualusta eikä makkuupussia pois. Mä otin mielenkiinnolla, kun mä sulle heitin vähän läppää, että otan bivyy mukaan, niin voitais vertailla majoitteita. Päiväunilla. Taitaa olla kyllä viikon valoisin päivä. Keväästähän tätä ei erota mikään muu kuin se, että puolen vuoden päästä on lehet puissa. Kyllä se on vaan hyvä tämmönen joka paikan pyörä, tämä hybriidi. Se on kyllä nimensä mukaisesti. Joo. Sopii vähän kaikkeen. Niin, ei ehkä täydellinen mihinkään, mutta semmonen riittävän hyvä. Se on vähän niinku mä rakentelin sen työmatka Surli Sinkula ja Joo. sen kanssa geometria on vähän semmonen, että sopii mihin vaan. Ja sit kun se oli valmis, niin mä olin silleen, mä rakensin hybridin. Joo. Kaikista epätrendikkäimmän pyörän. Lähdin tavoittelemaan coolia fiksiä ja Joo. rakensin hybridin. Niin. Ei, mutta sulla on tarina siitä. Niin. Sehän on paras. Sinäkö tämä uran tähän kaivuit? Sulla on renkaat ihan vellisä. No ei ole vielä lokasuojat tukoisa kurasta, niin kuin joskus lumesta talvella. Tulee taas 20 litraa fairivettä ja lasten hiekkaa ämpäri. Kovaan käyttö, kun pyörä pääsee pesulle. Pesukeikka. Kyllä. Siellä alkaa kohta tämä kurapulkuosuus olehen takana. Mitkä fiilikset? Kyllähän tää on niinku paras. Se oli jäässä tuolla alkupäässä. Joo. Tää on niinku... Tää ei oo jäässä. Ei. Jännä, että olikohan se joku paikallinen. Tai jos täältä ei ole ehtinyt jäätymään ollenkaan. Täällä on pysynyt sulana. Joku kesän merkki. Niin jo. Alkaa jäät sulaa ja... Alle puoli vuotta vappuun. Puolella. Joo. Lehmät on tainnut mennä sisälle. Eikö onko niitä tuolla? Niin tuo. Aushire, vai miten se sanotaankaan? Se on komia rotu. Jos nuo nyt on niitä aushire-lehmiä. Sitä saisi hyvät sarvet pyörää. Se olisi katuusko. Joo. Tässä olisi 2 reittivaihtoehtoa, joen vartta tai sitten pellon poikki. Ei mennäkö pello poikki? Mennä. No niin, pysyykö kuorma kyytissä? Tällaista syklorossin ja enturon välimaastoa. Joo. Tässä on hyndä. Joo, Tuleeko alamäkeä tästä? kyllä. Metri ilmaan. Päivystyksessä nähdään. Muista vaan paino taakse. Kyllä. Meillä on aikaa viestitellä Saikulla sitten että miten onnistuu videoeditti varpailla painellen, kun kädet on paketissa. Sitten ensimmäinen sana, kun saa silmät auki siteiden keskeltä, niin tulkoon läppäri. Niin, onko pyörä kunnossa? Tuliko se naamalle? Saatiinko hyvää video, ei ihan kamerasärki. Silloin kun mä keittelin täällä lohisoppaa viime maaliskuussa, niin joku päästi koiransa irti ja se meinasi tulla nuoleen mun kattilan. Oh. Onneksi omistaja ymmärsi visvata koiransa äkkiä takaisin. Olisi muuten jäänyt sopaat syömättä. Mulla on taas kerran ollut silleen, että tää lettuja paisteli ja äkkiä kuuluu, että nyt tulee koira. Sitten on silleen, että no, maistuupahan se lettu koiralle sitten. Niin. Mä paistoin makkaraa tällä trangialla tuolla Sipoonkorven Sturträskillä joskus lokakuussa ja tähän tefloniastiaan palo makkaran jäljet kiinni.
Käytön jälkeen. Kyllä, ja sitten niihin lättyihin, joita mä paistoin siellä Karhusaaressa, niin niihin tuli semmonen hauska musta skraidu niitten kohdalle. Mä oon huomannut hei semmosen, että ei ihan täyteen laita tätä keitintä nestettä, niin se alkaa palahan nopeammin. Joo, että jos laittaa aivan liian täyteen, niin silloin palaa huonommin. Se on hauska, kun yhdellä keittimellisellä hyvin lohisopat keittäisi. Mä luulen, että nytkin mä kahvipannullista varten laitan aivan liikaa, mutta tätähän riittää varmaan 5 litraa kotona. Joko palaa. Ai. Se on näissä kaasuhommissa vähän tää. Ei oikein tiedä paljon sitä jäljellä. Niin. Jos on joku vakavampi reissu, niin mieluummin ottaa täyden kaasun ja sit niitä sellaisia vajaita kaasuja rupea kertyy. Joo. Sit niitä poltellaan siellä ihan himmassa. Niin. Se on vähän sellaista ihmetouhua. Mä en oikeesti edes tiedä, että pallaako tämä. No niin, nyt pallaa. Mulla meni 4 tikkua, että mä sain Trangian nesteet syttämään. Sulla on tommonen... Mikäs tuo sytytyspalat? Tulus. Joo, tulus. Se on hyvä, kun on tuommoiset kaasukäyttöiset vehkeet, niin niistä ensinnäkin lähtee tuommoinen aika jykevä ääni. Sitten kun taas nämä nestekäyttöiset, nämä on hyvä, jos vähän suhisee. Ja sulla on siellä kahvit ja bannaanit valmiina ja mulla on hyvä, että on edes tuli syttynyt, mutta se on vähän sama homma kuin noissa revettihommissa, että olkoon pyörä mikä hyvänsä tai kahvinkeittotapa tai kahvin laatu. Ja kiirettähän täällä ei ole yhtään mihinkään. Just näin. Toi on kyllä toi spreekeiti on kyllä just kiva. Just siksi, että se ei suhise. Joo. Mä taas tykkään tuosta suhidasta. Siinä on joku. Se, jos on yksin sillä jossain, missä on ihan hiljasta ja sit niin. isket ton kaasun pöhisemään. Joo. Säikähät sitä hirveää pöhinä ja pukkaat koko keittimen nurin vahingossa. Sinne meni sopat hankeen. Se on kyllä näistä talvi kautta syksy kautta kevätretkeilyhommista, niin tää kylmää vastaan niin taistelu. Ollaan kaikki tekeminen. Sitten niin ympäröi se, että koska niin. Voi olla, että vähän aikaa mua ainakin hytisyttää sitä, kun lähtee ajamaan ja heittää taukotakin pois. Sitä kestää 10 minuutista varttiin ja sitten taas on hyvä olo. Täällä kukin tahollaan vetää jonkunlaista suklaapannaa ja sulla on lämpimänä ja mulla tällainen vähän niin kuin kylmempänä. Tuuli kovenee. Tääkä se nyt oli tää banaani palaset, että tänne ei saa jättää. Niin, no kukaan ei onneksi nähnyt. Niin. Mutta hei, meidän tämä pyöräilyhän ei ole mitään ilman kunnon musiikkia, tiiäksä, aina pyöräilyvideoille välillä tehdään itse musiikit. Mä ajattelin, että soitetaan metsään nyt tämmöstä live-musaa. Mulla on huuliharppu täällä mukana.
TOT Live Experience. Keksit niin hyvän nimen esitykselle, että en olisi itse noin loistavaa nimeä keksinytkään. Tässä saa vielä tämmösen ihan ilmaisen Leppävaara-kierroksen, kun mä päätin, että ajelen seuraksi tuonne Tapiolaan asti ja sieltä sitten kotiin tuonne Pukinmäkkeen. Mulla voi tulla hauska palluumatka kun... Nyt vaan mieleen. Mutta se on hyvä, mulla on leiriytymistarvikkeet, niin eihän mua kukaan huomaa, jos mä tonne pusikkoon menen ja vedän makkupussin päälle. Sulla on evästä ja leiriytymiskamat, niin aamuasti aikaa selviytyy. Kyllä, mä käyn kotua hakemassa sitten vaan, tiedätkö, puhtaat vaatteet ja käyn töissä suihkussa ja uusi päivä voi alkaa. Joo, jos sitä haluaa, että kotiin päästä on vielä täällä pussi tallessa, niin nyt on hyvä hetki vähän särmeillä. Ortliipi yksinään menisi, mutta sittenkö siinä on lastit päällä. No se ei pidä muuta kuin vaan sitoa täältä tiukemmin kiinni. Syklorossipätkä. Joo. Testataan kuormaa sidonta. Hehe. Suti. Oho, ja vähän kivikkoa. Onneksi en ole raleikilla liikkeellä. Hyvin kyllä suklaapannanit ja kahvi antaa potkua. Joo, ei ole nälkä. Ei. Tässä alkaa niinku vääjäämättä tulla päiväriski päätös. Kyllä. Ja sulla on vielä niinku tää bonusraita niin sanottu. Joo, mä ajattelin, että mä lähden nyt tai kun mä sanoin, että sun pitää joskus lähteä mulle Espoon perukat esitteleen. Niin sinähän keksittiin sitten samalla, että hyvänä aika, miksei nyt tälläkin kertaa lähtis samalla reissulla tänne ihan Tapiolan suunnille asti ajamaan pienen mutka. Tuleepa hakata kilometrejä päivää. Niin. Nää on ihan meikäläisen ydinosaamisaluetta niin sanottu. Kyllä. Ollaan niinku ihan eri paikoilla. Joo. Ollaan niinku Suomen henkisessä pääkaupungissa eli Tapiolassa. No niin, tänne Tapio T sopii, jotenkin kotoisa olo. Joo, salainen spotti. Kyllä. Ja hyviä mettäteitä ja... Joo. Ja. Ei ihan brevetille asti ylletty, mutta Ei. Tietysti se, no aina pieni harmitus on, kun se on jäänyt väliin, mutta kuitenkaan emme estyneet järjestämästä jotakin korvaavaa toimintaa. Jep, ja otamme tyynen rauhallisesti vastaan sen, mitä eteen tulee. Kyllä, juuri näin. Tänään näin. Joo. Banaanisuklaat ja oli brevettimäisiä piirteitä. Kyllä. Oli banaanit, oli räntäsade. Siis sitten kun me päästään ajamaan se suunniteltu brevettijuttu, mulla on täällä molemmille mustekynät ja sitten 2 brevettikorttia. Näissä on jopa klemmarit lisäpainona sitä varten, että oltaisiin voitu kauppakontrolleilta sujuvasti kuitit liittää näihin, mutta me tehdään joku toinen kerta se. Me olisi voitu puolivälissä päättää, että lähdetään sittenkin brevetille. 4 tunnin sijasta 14 tuntia. Kyllä. Tehdään vaan ykkösen ero. Niin joo, niin. Ok. Me pidämme yhteyttä ja otetaan kaikenlaisia aktiviteetteja tässä uusiksi aina kun Kyllä. sille päälle satumme. Ja mehän saatiin brevetistä kuitenkin tää brevettisuunnittelu. Viikon aikana lähetettiin satoja viestejä. Kyllä. Reitti piirretty ja kaikki. Joo. Näin. No mut hyvä. Joo. Loppuklikki. Näillä mennään. Tapojeni mukaan toivotan iloa sinun päivääsi ja takkuu varmasti nähdään jossakin paikassa jossakin joskus. Ja näin. Täydellinen osa Tapio T Experience oli tää lopetus. Kyllä. Hyvä. Ei muuta tällä kertaa. Mennään taas ensi videolla. Se on moro. Ja heippa! Siihen sormeni osoittamaan suuntaan jatkaa matkansa Kampi Apina. Mittarissa on nyt 43,75, että ihan tämmönen
mukava iltapolkaisu vielä tähän kaiken muun yhdessä koetun hienon päivän päälle. Sokerimehut on siitä hyviä, että niissä on sokerit ja neste niin samassa kombossa. Siinä mielessä on ollut hyviä kans nuo vaihtelevat olosuhteet, erilaiset tiet ja tämmöiset, että ojellakin on tullut testattua, miten kuorma pysyy kyydissä. Randotikkuihin on ihan hyvä noita lastailuja tehdä. Ja kyllä tuo Ortliipikin nyt menettelee, kun sen pakkaisi nyt oikein ja siihen sitten hyvin sitos vaikka makkuupussin päälle. Niin kyllä siinä siis tavaraa kulkemaan saa, mutta niin kuin tuo Kampi Apina sanoi, että se pitää todella pakata oikein ja kuorman sidontaa täytyy silloin tällöin parannella. Eli lähtisinkö brevetille tämmöisten vehkeiden kanssa? En ehkä. Kyllä jos johonkin brevetille, missä pitäisi nukkua ja tällä pyörällä ajaa ja kantaa tämä kaikki lasti mukana, ehdottomasti pitäisi saada etutarakka. No sitten, että ajakko brevetti reppuselässä. Tämä Savotan jääkäri on ihan tämmönen siedettävä reppu. Sen nyt huomaa, että vähän enempi saa kyllä selkää leputtaa ja välillä pitää taukoa, jolloin tuon repun selästänsä pois heittää, jotta jaksaa taas ajella. Ja reppu on ihan ok, mutta että vihtiinkö pakata kamaa tuonne Ortliipin niskaan. Sitä täytyy vielä vähän miettiä. Ja mitään ei ole ajon aikana lentänyt pois kyydistä. Eli hyvään suuntaan ollaan menossa, jos sitä miettii, että alkaisiko ottaa vähän joskus pitemmille matkoille reppua mukaan ja heittämään jotakin kuormaa vähän randotikkuihinkin. Saa nähdä. Oli meillä kyllä täydellinen ajoitus meidän reissun startille. Samaan aikaan kun puhelin, että missä se mies menee, niin sieltähän itse Kampi Apina pyöräili tästä katsottuna oikealta vastaan ja päästiin eeppinen reissumme starttailemaan. En tiedä, sitten vaikka joku brevetti joskus täältä starttaisi. Nyt on ainakin semmonen brevetti piirretty, jota tänään ei ajettu. Oli tosiaan suunnitteilla, että oltaisin Kampi Apinan kanssa 200 brevetti käyty tänään vetämässä, mutta siinä tuli sitten muutamia sellaisia muuttujia, mitkä ei ihan sitten tukeneet sitä suunnitelmaa, että oltaisiin tänne vietetty päivä 200 sen merkeissä, niin suunniteltiin vähän korvaavaa toimintaa. Ja hauskaa oli. Kampi Apina, kiitos kun liityit seuraan. Oli ilo jakaa sinun kanssa nämä hienot hetket tänään pyöräilyn ja muiden tämän päivän aktiviteettien merkeissä. Ja hyvä ystäväni, arvon YouTube-katselija, on tullut aika kiittää sinua siitä, että sinä kahtoit tämän videon. Minä toivotan iloa sinun päivääsi ja takkuu varmasti me nähdään taas seuraavalla kerralla jossakin joskus. Kiitos kun olit mukana. Heippa!